Huomenta tiistaita ja puuhapajalla tiellä taas ollaan niin ikkästi ja näin ikkästi ja niska on melkein hyvä ja pikkusen koskoo vaan. Nyt on tommosia erikoisia osia, tuossa on kuva 1 ja sen nimi on 1 ja sitten kuva 2, niin sen nimi on siellä 2, se tullaan seuraavaksi. Tullaan semmonen juttu kun mehtäkoneen ketjut, kun ei ole helpot aina pysymään niin kuin siinä renkaan piellä, että lähtevät sille menemään vähän niin kuin metsämonin nuoma aina joskus huonona päivänä, niin vitsi, kaikkia hyvää metsämonille, niin semmonen ketjun pidike, minun tekemä versio siitä aiheesta, näitä ei ole markkinoitu eikä muutakaan. Yhdet on tehnyt ja ne yhdet on nyt niin kuin muualla käytössä, nyt pitää tehdä siihen samaan koneeseen toiset. En muuta kuin pannaan plasma suhisemaan sitten niin kuin näin ikkästi ja noinikkaasti. Mikäs siellä nyt kolahti? Joku siellä kolahti. Imu. Nonni, siinä tuli aherrettua vähän ja minä tein tämmösen, että jos näitä tarvii joskus vielä tehdä, niin tämmösen jigin, että saa nämä kohdalleen. Nyt kun 12 pulttia on siinä pyörän navassa, niin tavallaan niin kuin 6 pulttia otetaan pois, niin nuo vois hepata tuohon varmaan kiinni. Tämä tulisi niinku tähän.
Silimmällä kuin helmellä. Keskelle. Tämä on tosiaan tämä versio, niin yli 5 vuotta ollut käytössä jo. Ne mitkä tein eka kerran. Olisi tällä tyylillä helppokin tehdä semmoiseen mehtäkoneeseen, kun niitä on semmoisiakin, missä se napa ei tule ulos sieltä vanteesta. Että se on periaatteessa ihan suora. Mutta aika monessa tulloin. Kuitenkin niin. Tähän jää pari senttiä tilloa ja 2/4 pultti sitten tuohon ja sitten tuohon tuommoinen. Ja nuo jäi putsuamatta äsken. Tämä kakkara, tästä minä vienän nuo reunat, mutta no niin, ja tää pultti on sitten lyhyt, selvä. Pitää omata pitempi pultti. Miten se on mahdollista, kun minä laskin olevinnaan tämän pittuun? Kuitenkin niin, noita pitää tuosta vähän murjasta. Ehti varmasti jo kertoa, että vituuko järkeä tämmöisellä hienolla muodolla on, mutta tässä oli sen verran järkeä, että tämä olisi tästä niin kuin näinikkästi vaikka suorat, niin siellä on ne 2 roppua sillä navassa öljymäärän tarkistukseen, niin ne saisi jäädä mielellään näkyviin, ettei tarvitse tätä irrotella aina. Niin siksi tämä on kevennetty tälleen. Itse silloin muistan, kun en ole edes varma, nyt tein 10 nämä, mutta vähän saattoi olla, että tein 8 viimeksi. Mutta epäilin tämä, että miten tämä huojuu siinä, kestääkö tämä. Mutta osoittautui turhaksi peloksi, kun se yllättävää, kun se koko ajan ohjoo sitä, siis en tietysti kaikki tajua tätä varmaan, kun en selittänyt tarpeeksi hyvin, mutta 3 riimunpätkeä tulloo sieltä ketjuista, mitkä on pyörän päällä, niin se koko ajan ottaa vastaan, että eläpäs nyt lähde pois, eläpäs nyt lähde kiertymään, niin ei se hyvin kauhealla voimalla revi niitä loppujen lopuksi. Niin tämmösiä tehdään niistä sitten. Tuosta vaan silmällä silleen sopivasti. Katon tuota kohtaa tuohon sitten vähän symmetristä. Noin. Sopii olemaan ne sakkelit siinä sitten hyvin. Niin, selitän vielä, että tämä on tässä niinku 11 milliä ja tämä on 10 milliä, niin tämä kun puristetaan nyt niinku vastakkain, niin tämä pyörii tässä. Ja se nyt ei pyöri varmaan kuin muutaman kierroksen päivässä, mutta ne ketjuthan pyrkii niinku siinä pyörän päällä niinku tavallaan sutiin niinku sille, että ne jää vähän jälkeen. Se on niinku päivänselvä asia, kun ne ei voi niin tiukalla olla. Niin tämä koko ajan kulukoo siinä niinku näinikkästi mukana. Kyllä se niinku, senhän tietää, jos niinku tästä vanteesta pannoo kiinteät riimut, niin se männöö heti niinku hirmu piukeelle siinä. Ei toimi. Tämä ideahan nyt on tietysti muullakin tavalla käytössä, mutta en ole nähnyt näitä kakkaroita muihin tekevän. Yksihän on semmoinen, minäkin olen tehnyt niitä semmoisia, Ponsseltakin voi ostaa niitä semmoisia teleskooppijuttuja, mitkä tullaan vanteen väliin, kiristetään kiinni. Ja siinä keskellä on tämmöinen samanlainen kakkara. Se toimii myös hyvästi. Joo, voi pultin pittuus, kun nyt sattuu tälleen hölmösti. Kyllähän tuo tuossa pysyisi kieltämättä. Tieltä jos sorvoisi tältä kannasta vähän poikkeen, niin uppoisi syvemmälle tuonne silleen. Niin, tai sitten tuosta, mutta kun saisi tässä olla tätä tilloa kyllä just niin kuin tuon verran kyllä. Otin sitä 3 milliä pois. Nythän se onkin hyvä. Tämä saa vettä tiukkaan, niin tämä niin kuin pysyy kyllä kiinni sitten. Joo, kyllä kyllä niska paranee, mutta yöt on vaikeampia tavallaan, tai uamut. Seisaalla ollessa niin kuin ei juurikaan muutenkaan yleensä koske niskaa. Mutta se
ärtyy huilatessa selällä ollessa. Mahalla ei voi olla ollenkaan. No niin. Noita pitäisi seivata vähän näitä sisäpuolia tieltä. Niin pitäisi. On aika rumassa kunnossa, tämä pitäisi suutin vaihtaa. Mut aina se vielä, jos minä nyt tämän hitsaksen vielä teen, niinhän sitä aina ajatellaan. Pitäisiköhän minun rällekällä hipasta tuota. Nyt se ei tule ulos. Tullut. Eikä niin. Siinä. Keskele. Perkeleen maski, kun pysys ylhäällä. Nyt ruppee pysyä. No niin, piti vähän panna imuria siihen lähelle. Ai niin, kyllähän tää kääntyy, kun ei se pöydässä voi kiinni. Sitä heti alitajunnassa kuvittelee, että ei voi kääntyä. Sitä on luotu niin yksinkertaiseksi. Että vois tuolta räpsäättää kiinni. Siellä on 5 milliä tilaa tuolla. No niin, se on valmis. Rälläkällä irti vaan tuosta. Vähän nuo sakarat on tommoset pitkänomaiset tuossa keskiössä, niin vaikka nämä ei niinku ihan tuhannesosa millin tarkkuudella olisikaan nämä osat tuossa, niin ne joustaa kyllä tämä juttu vähän silleen.
Pannaan kokoonpano-osastolla rupes pojat heti laittamaan kassaan niin kuin näkyy, niin näitä sitten tullut sarjatuina tekevät näitä tälleen niin kuin 2 kappaletta per vuoro. Niin kohtaan tässä aamupalalle lähtö, että missä se yksi kakkara on. Tuolla. Tuntia, vartti on mä nyt tässä kikkaillessa, plus sitten vähän tuossa suunnittelin, kyllä mä loppujen lopuksi piirsin nämä osat uudelleen. Ja vielä puuttuu muteri. No niin, nythän se pultti on just oikein mittainen. Se siellä näin on vanteessa. Se on, rengas on jossain tiellä, niin on se aika paljon leveämpi vielä. Hyvä. No joo, kyllä minä nämä maalasin kuitenkin. Kerran kasasin valmiiksi ja hitsasin, niin kuin alun perin menin sitä osina toimintaa, mutta eihän tässä nyt kun pesin, tässä työn ohessa pesin, kuivattelin kaikessa raahassa, niin nyt on siis jo ihan loppupäivä meikäläisellä. Niin sitten maalailin toiselta puolelta ja annoin kuivua, että kesti käänteen. Niin ihan vaan CRC spray muaalilla. Hyvä, hyvä. Heippa!